seuraavaksi savolaiskikka. Seuraavaksi näitä Savon seikkailut jatkuu ja yritetään tehdä taulu. Elikkä vanhaa tulentekomateriaalia. Ja tossa bongattiin sopiva kääpä tuosta vähän liian korkealle. Lähti ihan siististi, elikkä tässä on meillä taulakääpä. Me valmistetaan sitten seuraavaksi rakkaan vaimoni kanssa taula. Katsotaan saadaanko me tulee silleen niin kuin ennen vanhaan tein. Joo, sit meillä olisi tarkoitus kuoria tää kuori pois ja poistaa pillistä täältä sisältä. Tässä saattaa jonkun aikaa mennä, mutta yritetään välttää vammoja. Täältä pitäisi tulla ihan nättiä ja ruskeata materiaalia täältä alta. Otetaan toi reuna tosta ensin pois. On tää pillistä täällä, tän kun tarkkaan katsoo, niin tää on tämmöstä ohutta pillimäistä rakennetta tää sisus. Tää vissiin pitäisi jotenkin saada kaverettua pois kokonaan. Sieltä alta jää sit se varsinainen taula-aines. Tää saattaa nyt sit ottaa vähän aikaa. Tuolla näkyy, että se menee aika syvällekin tänne vissiin toi aines. Pehmeätä se on. Tähän lähtee tälle. Joo, tällehän tää lähtee hyvin. Tää osoittautuikin kaikista työlämmäksi vaiheiksi ainakin toistaiseksi. Tää pillistä poistaminen. Tää ilmeisesti tän päällikuoren ja pillistön alla oleva pehmeä kumimainen materiaali käsittääkseni olisi nyt sitten sitä itse taulaa, mikä meidän pitää tietysti vielä laittaa sitten sinne koivuntuhkalippeeseen pariksi päivää likkoomaan ja sitten leivoskella. Meidän pitäisi vaan keksiä jostain koivuntuhkaa nyt sitten, rakas vaimoni. Niin pitäisikö sinun miettiä, mistä me saadaan tuhkaa? Kyllä mä tiedän. Niin nyt alkaa olla pillistet poistettu. Tää oli tosi työläs vaihe, mutta pikkuhiljaa nysväämällä tää paljastuu tämmönen hyvin kumimainen pinta, mikä on sit sitä itse taulaa. Ja meidän pitäisi nyt seuraavaksi tosiaan keksiä koivun tuhka lipeätä, elikkä siis koivun tuhkaa ja vettä. Siellä on koivun tuhkaa, tommonen reilu desi. Ja sinne mä menisin tän taula-aihion sitten upotella. Pistetään tätä vähän pienemmäksi alkuun. Veikkaan, että tämmöset suikarot riittäis, kun pannaan vaikka puoliksi tää. Onpa sitkeet. Koivun tuhkalippeitä olisi sitten siinä se aine, ja nyt sitten 3-4 päivää sen pitäisi lillua siellä. Katsotaan miten meidän käy. Jätään sitä pikkasen tuonne syvemmälle. Upotellaan kokonaan. Noin.
Tää vissiin alkaa olla. Tää vähän muistuttaa semmoista vanhaa nahan palaa, ohutta semmoista säämiskemäistä nahan palaa. Mulla ei nyt semmoista hienoa autenttista puukapulaa tai puunuijaa ollut, millä olisin hakannut, vaan nyt ihan raasti tämmöisellä vasaran tapaisella hakkasin pöytää vasten. Mut katsotaan, pistetään kuivumaan ja vuorokauden kuluttua tää voisi olla kokeilua vaille valmis. Sehän toimii. No niin, katsotaan kuin käy. Eli tein tämmösen tuohirullan. Kävin äsken keräämässä katajan niiniä ja sitten koivun tuohta. Rapsuttelin puukolla pikkasen semmoista pölyä ja kuitua niineen ja sitten vähän sitä tuohta tässä niin kuin sytykkeeksi. Ja nyt kokeillaan, että miten meidän taulan iskemisen kanssa käy. Tippu sitten hankkeen. Uskomatonta. No nyt.
Au. Noin. Yeah. Siinähän se pallo. Hei, tää oli siisti kokemus. Taulaa, itse tehtyä taulaa. Sitten nopeet tommoset sytykkeet tosta vaan luonnonmateriaalista tälleen hyvin märällä kelillä ja tuohirulla kehi ja tulet saatiin. Aikaa se vie, mutta aika paljon siistimpi fiilis on mitä sytkärillä tai tsipolla sytyttää.